mä oon aika hyvä sellainen on-off henkilö ja varsinkin jollain lomilla niin muottaa pannu, jos joku rupeaa lähettämään jotain kalenteri- tai työasioita ja siis ottaa ihan tosissaan paljon pannua. On, mä oon hirveän kalenteriorientoitunut, että meillä on sellainen 50-60 kalenterimerkintää viikossa ja tietysti maailman paras sihteeri, joka hoitaa siitä että sen, että homma pelittää. Eli me pyritään siihen, että sit on sellaisessa kahdeksan maksimissaan kymmenen tunnin työiskussa. Mutta minulla on hirveän tärkeää se, että mä pääsen myös liikkumaan. Eli tunti liikunta antaa kaksi päivää lisäenergiaa jokaiseen päivään. Sitten pitää olla ruokahuolto kunnossa kanssa. Eli mä syön sellainen kuusi kertaa päivässä. Niin aika suunnitelmaista tämä elämä kyllä on. Ilman muuta, mutta joskus voi sitä aika useinkin sillä tavalla, että mä kuin 15-20 minuutin pienet torkut työhuoneen sohvalla. Mutta sitten taas toisaalta, niin mulla hirveän tärkeä työpaikka on auton takapenkki. Eli siellä mä varmaan vietän sellaisen tunti kaksi joka päivä, kun siirrytään paikasta toiseen. Ja sielläkin ehtii sitten joko rauhoittua tai valmistautua seuraavaan palaveriin. Mä uskon, että mun omien lasten, mun omat lapset ei tule koskaan sähköpostia kunnolla käyttämään, eli löytyy joku vaihtoehtoinen muoto. Me hoidetaan sähköpostia kahdella tavalla. Ensimmäinen on se, että mun sähköpostifiidi, niin mä katson sen läpi päivän mittaan koko ajan. Mutta sitten mä oon myös erittäin tietoinen siitä, että yksikään asia ei jää hoitamatta, vaan sihteeri panee ne paperit eteenpäin ja vastaukset eteenpäin. Et mun sähköpostimanagerointi on erittäin pientä, että siihen ei varmaan me viittää minuuttia enempää per päivä oikeastaan kaksi. Ensimmäinen on Nokia Lumia 920, erittäin vahva product placement tähän. Ja toinen on sitten iPad. aikaisemmin mulla oli kolme työhuonetta, jossa oli pöytätietokone ja läppäri jokaisessa, eli yhteensä kuusi. Mä huomasin, että puolen vuoden aikana en käyttänyt niistä yhtäänkään. Ne on nyt siirretty sitten toisaalle. Aikaisemmin mulla oli erittäin paksu mappi, joka sisäsi sen koko päivän Ikään kuin taustat, mutta nykyään mulla on ne kaikki yhdessä yksinkertaisessa iPad-failissa. Eli mun työkalut on älypuhelin ja Pädi. No se tulee taukojen kautta ja sitten täytyy muistaa, että mä matkustan 120 vuorokautta vuodesta, joka tarkoittaa sitä, että mä istun aika paljon lentokoneessa ja lentokoneaika on mulle lukuaikaa. Silloin mä luen kirjoja, silloin mä luen raportteja, silloin mä luen lehtiä. Mä voin käydä vaikka ekonomistin läpi kannesta kanteen. Se on sitä ajatteluaikaa. Ja sitten se aamu on sellaista rauhallista. Et sitä kautta se tulee, se menee aika pitkälti myös sykleissä. Voi olla kuukausi, jolloin mä en lue yhtään kirjaa. Se on kyllä tosi harvinaista, mutta näin voi käydä. Ja sitten yhtäkkiä mä vedän 5-6. se riippuu vähän matkustuskalenterista. Illat on mulle ihan tavallaan toisella pyhiä. Totta kai mä oon online koko ajan. Et sehän on ilman muuta selvää, että tää on tällainen 7-24 työ. Mutta tota, muutoin niin en ja sitten viikonloput mä yritän myös välttää. Eli mä oon aika hyvä sellainen on-off henkilö ja varsinkin jollain lomilla niin muottaa pannu, jos joku rupeaa lähettää jotain kalenteri- tai työasioita. Ja siis ottaa ihan tosissaan paljon pannua. Eihän mun pitäisi varmaan, mutta tota, niin, mä oon esimerkiksi sellainen, että me otetaan lomat se heinäkuun kaksi ekaa viikkoa elokuun ensimmäinen ja sitten kun Suomessa tullaan töihin elokuun alussa ja sieltä rupeaa tulemaan jotain kalenteripyyntöä, koska silloin mä pystyn nollaamaan mun aivoja. Varmaan klisee sano, mutta ihmiset ja oppiminen. Että must, että tämä on sellainen ammatti tai mikä tahansa, on sellainen, että joka päivä oppii jotain uutta. Olikohan se Delfin orakkeli, joka sanoi, että know that you do not know ja sitä kautta lähdetään liikkeelle. Eli oppii koko ajan jotain uutta, saa ahaa elämyksiä, inspiroituu toisista ihmisistä se positiivisen kautta, niin, niin se on se, joka toimii mun driverin ainakin oikeastaan kahden kautta. Ensimmäinen omalla esimerkillä. Eli mun mielestä esimerkki johtaminen on hirveän tärkeää. Ja toinen on positiivisen feedbackin antaminen. Eli mä yritän koko ajan tavallaan niin kuin jääkiekko-coachin omaisesti antaa sitä positiivista palautetta tiimille. Sitten jos on jotain negatiivista palautetta, niin ne hoidetaan sitten kahden, kahden keskisesti, ei tiimin edessä. Mutta positiivinen palaute annetaan niin, että koko tiimi kuulee. Ja mä pyrin tekemään sen koko ajan ilman, että tulee saturaatiopistettä. Ja mä teen sen täydestä sydämestä myös ja tiimi myös sen tietää. Niin, mä lähden liikkeelle varmaan siitä 8 plus 8 plus 8 ajattelusta, eli kahdeksan tuntia töitä, kahdeksan tuntia Tavalla tai toisella vapaa-aikaista kahdeksan tuntia lepoa. Kaikki lähtee oikeastaan levosta, jos lähtee hyvin levänneenä virkeänä aamulla liikkeelle. Se on se valmistautuminen aamulla, aamukahvit, sitten siihen perheen, perhe, sitten alkaa työpäivä ja sen työpäivän aikana voi olla yksi tai kaksi puhetta, jotka on kivoja, voi olla joku onnistuminen haastattelun kautta, voi olla joku haaste, jonka saa selvitettyä, voi olla joku kolumni, joka saa kirjoitettua. Ja sitten siihen, kun pääsee vielä liikkumaan päälle ja syömään hyvin, että on koko ajan sellainen virkeä olo. Se on mulle täydellinen työpäivä. Epätäydellinen työpäivä on sellainen, kun on nukkunut huonosti, on väsynyt ja energiatasot matalalla, silloin ottaa panna. Varmasti delegoiminen on sellainen, joka on parantunut tässä matkan varrella, kun ymmärtää, että ei kannata, ei tarvitse eikä pidä mikromanageroida asioita. Pitää antaa toiselle ihmiselle sen verran luottamusta ja elintilaa. Että ei hoida kaikkea itse. Se on oikeastaan kaiken lähtökohta. Voi olla joku on sitä mieltä, että mä luotan ihmisiin vähän liikaa, mutta mielestäni pitää olla lähtökohta. Mitä enemmän vastuuta sä annat sun työkaverille sen paremmin se tulee performoimaan. Ja varmaan sama pätee sitten mu muuhun itseeni.